on niin sanottu tämän päivän säännö. Eli voi olla sitä kuntovoimistunut kohdallaan, jos voisi olla tarpeen. Sitten otetaan Pieksämäeltä rooliherra Niko Vontrainen tänne lauteille. Niko! No miten se korvatoo? Mikä on tämän päivän kunto? Miten se valmistautuminen kisoihin oikein meni? No niin, Niko, kättä yhteen, kuva. What's your hardest enemy? Today is going to be Arthur, but I reckon it's going to be a fight. We wish you luck. Yeah. Ja sitten tavataan vastenisteihin seuraavana. Otetaan Hakkasalmen ja Aurinkoon Pyreitä ja Valisen Jarkko! Äijä tulee olemaan tänään kovin vastustaja. Mitä mä kattelin, on norjalaisen koulaa järkyttävän Suomen Lapio. Mille se tulet tänään on teidän kampeella? Kaikki annetaan mitä ei kyllä. Oma vastus. Se on kova kisa omassa, mutta kova on tukkokin. Ei laita jatkoja töyhtiin. Ja meitä otetaan lauteille tämän kisan isäntä. Järjestäjä Veikko Kauhanen laukausta. Tämä on ensin kohdistua toisella. Tämä on tähän mennessä jo saatu aikaa. Ei muuta sitten. Annetaan lähdettiin kättä yhteen. Ja lähdetään tarjoamaan. Ja yritetään valmistautumaan. Jarkko Malinen. Ja siellä aletaan saamaan valjaita Jarkon päälle ja sitten yleisö lähtee mukaan, laittaa kättä yhteen, kun lähdetään valmistautumaan metsälä. Ja sitten se, että Jarkko lähtee liikkeelle. Ja eteenpäin, eteenpäin, eteenpäin. Ja nyt se vauhti kiihtyy todella hyvin, loppuvatsikolla. Ja sieltä liikkeelle koko
kova tsemppaus kaverille, että rekka lähtee kovasti liikkeelle. That's good for a skinny dude. And Christoph Eick, second place. Oh yeah. And Linetsky is next. The start was Ja Gunnar Kimppukas voi alkaa myös valmistautumaan. Sekä myös samalla Voutilaisen se Niko sitten viimeisenä. Viimeisin ja vähäisin. Ja lyhin. Ja lyhin. Siinäköhän se oli kasvattaa. Sanotaanko, että nyt meillä on kilpailija, mikä ei ole ihan vaan mikään marjassa kasvanut kaveri. Pituussa 2 metriä, painoa 200 kiloa. Ja sitten käsiä vaikka pikkusen sataa Nikosta, kaipaa kättä yhteen Nikolle. Ja se, että Niko lähtee liikkeelle. Armeijava Niko, sieltä. Ja sieltä lähtee. Ja tässä meillä on painoa 130 kiloa. Järkyttävät kaudat, mutta jos Kurvi näyttää, että Sveitsistä löytyy Jekko. Ja sitten kättä yhteen vaan. Sieltä lähdetään vielä hakemaan toistoja. Czech Republic. Ja sieltä lähtee liikkeelle. Kavallumus. Hienosti tulee toistoja. Kyseinen karhu on 2 metriä pitkä ja painaa 200 kiloa. Ja pieni tauko.
Little race. Ja sieltä lähtee. Hyvä näköisesti pumppailevalla vaan. Ja sieltä kättä yhteen Jarkolle. Oikein näköisesti liikkuu. Aikaa on selvästi vielä jäljellä. Jarkko ottaa pienen tauon tässä. Vähän heiluttelee käsiä. Ja kohta mennään taas. Ja sieltä ylös se pala. Ja ylös se pala. Hyvä Jarkko. Vieläkö riittää aikaa? Ei, se on siirrystoon! Ja sieltä lähtee! Bon Christophe! Давай, Christophe, давай! Давай! Ja sieltä ylös se! Ja sieltä lähtee 60 sekuntia aikaa. Terävästi lähtee toiston sieltä. Lähteekö toki Arvola? Tulosta. Ja vielä on aikaa jäljellä. Pieni hommi. Ja sitten kättä yhteen. Hyvä Sami, vielä vaan. Onnennuskunta riittää. Hyvän näköisesti liikkuu kunnari. Ja sieltä aika on vielä hyvin jäljellä. Pieni happi. Ja sitten kahvoihin kiinni. Ja sitten mennään. Hyvä kunnari. Ja sieltä lähtee liikkeelle vaan ja ylöspäin. Kylmiltä repimään. Ja meidän tulee tosiaan menemään niin, että maasta veto seuraavana. Ja ensimmäisenä aloittaa Masters 40 ikäluokasta. Samussa aloittaa 200. And next we have Lubo Glinetski. Jos mä tuolla kympillä jään, niin mä alan olla siinä, että mä voin jää eläkkeelle. Come on, Lubo! Ai! No niin, sitten laitetaan Lubokselle täyteen! Ja sieltä hyvä appuoli laitetaan herralle! Lubos katsoo tuon kiinni ja sitten lähdetään pitämään.
Vuokkonen kannustaa ylös vaan. Pentisen ketju Hättämäen. Haetaan itse kumoon. Kamaan. Christoph Litz käänti. Vedetään vetämään 320 kiloa tappossa järkyttävät raudat. Ja koulutusnäyttelijöille miten lähtee sitten kuuluu. Kaustavaa vieläkö lähtee Kummarilla? Periksi ei anneta vasta näyttää, kun se elää enää pörssissä. Ja sitten kannustetaan Pekka käden yhteen vielä, kun tulee Eppoasta. Jos meillä ei ole saapunut tässä vasta paikalle, niin meillä on nyt lajina maastaveto. Paino on kakkossa 320 kiloa ja sieltä lähtee torstoja. Joo, näin. Joo, ja Hatin. Mutta niin kuin näkyy, tää on raakaa touhua. Jarkko saapuu sieltä vetoalueelle. Tässä meillä on hallitseva Suomen vahvin mies. Laitetaan jalkoille tulla käyttää yhteen ja katsotaan miten 320 lähtee Jarkon käsittelystä liikkeelle. Ja sitten lähdetään yksilölle helppo Jarkko. Kolmonen hyvin helppo Jarkko. Ja sieltä ylös. Ensimmäisensäkin paino siis 20 kiloa, toinen 22, 24, 26 ja viimeinen saa 28 kiloa. Ja sitten lähdetään ja kannustetaan sieltä. Very good. Keep going. Ja viimeinen kannustusta.
How many matches did you get? 2? Okay, almost 3. But yeah, that does is usually very good. I'm usually very good at that. We're getting better and better. So, I mean, yeah, the last time. And next, 2 more from Czech Republic. Nyt on sen verran iso kaveri kyllä kyseessä. Pikkuvartta ainakin löytyy heti, on Jackia heittää. Herra tunnustelee näitä, että nää ei panna yhtään mitään. Ja sitten sieltä lähtee ulos. Easy. Ja edetään myöskin sitten. Ja näin nyt löytyy Herra Vire. Valitetaan 2 lähtiä vielä. Ja viimeinen last one. Jotta Jooni sitten yleisö nostaa viimeinen sakki. Ja sieltä. Aivan ei ole lähellä. Ja nyt kaikki tähän näin. Tsempataan. Niin. Saamisessa täytyy ottaa ihan kiinni. Näyttää, että mitenkä suorittaa. Onko vaan kilpailijoita? Come on, George! Come on! Näkyy älykkömän raskas paino. Valita täysin tempomaan. Ottaa kiinni ja löytyy sitten siitä. Ja sitten meillä on sitten mennus. Ja sitten Säkki kainoo sen kantoon vaan. Hyvä näkö. Että oli parempi tähän jättää. Ja siinä näyttää Lupos valmistautuu nextiksi. Lupos from Czech Republic.
Ja se, että lähtee yleisvaihtaa käsiä yhteen vaikuttamaan, kun Lumos tarttuu kiinni. Viesti puristaa. Ja sitten Säkki Kainamoon. Sieltä syliin. Very nice. Ja sitten vedokkaa! Ja se on siinä. Kilo lähtee siitä ja leikkeelle. Taistele. There's no point. I mean, we do this for fun. There's no point for this. Ja siinä, että hirvittävää vauhtia menee kovaa tahtia. Ja sitten mennään muutariin. Ja Erkeen päästä. Pidä. Ja sitten Säkki vaan siihen syliin. Ja sieltä sitten liikkeelle. Hyvä muutari. Voidaan eteenpäin vaan. Eikä paina yhtään mitään. 150 kilokivi. Ja sitten vaikka käsyyhteis veitsiläisille kyllä lähtee 180 kiloa painavan kiven nippuun. Ei tietää, että on neiseen kuntoon. 180 kiloa painavan kivi. Se on lähellä. Siitä tuo vähän lisää pintaa käsiin. 10 sekuntia ja sitten kiinni siitä. Ja sitten lähdetään. 120 kiloa. Helppo. Ja sieltä kiinni vaan. Nyt on hyvä näköistä, todella helpon näköistä. Come on, Kristoff! Ja sitten vaan kiinni ja sieltä ylös, joo. This is yours! Ja viimeinen 200 kiloa painava kivi. Lähteekö yleisö mukaan 200 kiloa painava kivi? Miten tulee käymään? Ja sieltä syliin tulee helpon näköisesti. Come on! Heräämään Samin suoritusta varten. Ja helpon näköisesti heittämällä ylös. Hyvä Sami! Ja sitten! No niin, sieltä tulee kannustusta. Kun Sami tarttuu kiveen kiinni. Well,
just like other. Ja sieltä laitetaan hyvät tulos! Täytyy mennä that's my role. Lukko sanoo, että kelit on hänen laji. Ja nyt katsotaan, tulee käymään. Nappaa vai nopeimmat ajat, mutta täältä meidän kaveri, joka on onkin mennyt älyttömän hienon näköisesti. Sieltä lähtee ulos kävelemään kiviä kohti Lukoston järkyttävän kokoinen järkäle. 2 metriä painoa 200 kiloa. Satokaamille lähtee kiven tekemään. Ja siitä! Todennäköisesti. Parannetaan vähän pitoa käsissä ja yleisö lähtee katsomaan vielä hurjemmin Lukosta. Ja sieltä tuli se hyvä Lukos. Come on! Ja ylös! Sitten viimeisenä 200 kilon kivi. Nyt tätä yhteen kannustetaan. Lukos siis johtui! Ja sitten! Todella kova suoritus. Kaikki muut kivet, paitsi tuo viimeinen 200 kilon päävastustaja. Liekillä iso fanilauma paikan päällä. Joten siitä ei tule jäämään kiinni kannustuksesta Jarkon tekeminen. Jarkko valmistautuu. Ja ensimmäinen kivi. Sitten ylös hyvä liekki. Ja 780 kiloa. Siitä jatketaan kiinni ja ottaa syliin hyvän näköisesti tähän suuntaan suuntaan. Ja sitten tässä yhteen viimeinen 200 kiloa. Miten tulee käymään liekille tämän kiven kanssa? Aikana kaatuu täällä, mutta se ei leikitään kiinni 200 kiloa. Sekuntia aikaa ja jäätekö käsiin ja ylös! There's a whole collection in your pocket because people kept on handing them to me. So in case Siitä lähtee. Kurva! Jää kurva! Yleisö on ainakin täällä Jarkon puolella ja mukana. Annetaan sieltä tekstiä Jarkolle, se kaikki on suomalainen. Tänään 7. sijalle menee Niko Voutilaiselle.
noustuu George Paunovic. Vielä laitetaan Sveitsin liittoa kasvoon ja jatketaan eteenpäin. Viides sija menee tänään Sami Aholle. And fourth place goes to Rysko Sase. Täytyy sanoa, että nyt on tänään loistuneessa Atlas-kivissä todella näyttävästi. Ja kolmas sija. Third place go to Luko Linetski. Ja sitten toinen sija, Silver Medas, Koukko, Kottas, Kottas. On tänään hopeaa kaulaan. Ja tämän päivän avoimen sarjan mestariksi kuulutaan Jarkko Lehti. No niin, tässä meillä on sitten yleisen sarjan kilpailijat ja todella kovaa uralkaan on jokainen kisaaja tänään käynyt, joten laitetaan vielä pienet kunniaosoitukset meidän kilpailijoille. Äärettömän tiukka kisa tänään käynyt. Ja iso kiitos meidän kaikille sponsoreille, jotka on ollut täällä tänään mahdollistamassa tätä tapahtumaa. Täällä ympäri tätä kisa-aluetta näkyy. Tak máme po závodech, udělám jen takovou lehkou rekapitulaci, co se tam vlastně dělo. Mám obraz puse, už ho nemám. Takže první disciplína byla kamion, bylo napsané 16,5 tuny, takže my jsme trénovali vlastně na hodně těžký. Trénovali jsme to tím způsobem, že jsme si zabržďovali auto a dodávku normálně ručkou, tak aby jsme museli tahat furt, protože jsme prostě čekali, že to bude fakt těžký a chtěli jsme ty nohy na něco připravit a nakonec ten kamion byl poměrně dost lehký a hrálo se o vteřiny, takže ne úplně ideální, protože mě určitě by vyhovoval ten těžký. Nicméně bylo to tak, jak to bylo, všechno bylo tak, jak to bylo. Tam jsem teda bral, myslím, že 4. místo, jo, protože ale od prvního byl rozdíl asi vteřina, takže vlastně v podstatě nic moc. Pak byl Viking Press, u Viking Pressu bylo 160 kg teda v rukách, dal jsem 9 opakování a už když jsem ty kluky viděl, tak mně přišlo, že to budou všechno dobrý tlakaři. A skutečně byli 9 opáček, jsem si myslel, že bude docela dobrý, nikoliv. Bylo to dělený 3. místo, tuším, nějaký 3., 4. zase. Následovala mrtvola, což je samozřejmě moje disciplína, to je všeobecně známý. A na mrtvole, jelikož jsem nešel až úplně poslední, tak jsem vůbec nevěděl, jaký číslo tak nějak dát. Určitý lidi přede mnou dali nějakou 0, pak tam byly nějaký opáčka. Já jsem přišel a dal jsem 8 opakování, což jsem si i říkal, že nevím, jestli to bude stačit, chtěl jsem 10. Nicméně druhý nejlepší výsledek byly 4 opakování, takže vlastně jsem to úplně přebombil právě do určitýho nesmyslu, protože ono dá zase jakoby 8 opakování s mrtvolou, kdy ten závod probíhá poměrně dost rychle, tak se hodně odpálí ten zadní řetězec. A právě z toho důvodu už po zbytek závodu úplně nějak extra moc nefungoval, což je nic moc, když všechny
všechny 3 ostatní disciplíny máte právě na nějakým způsobem na ten zadní řetězec. Hnedka další disciplína byla přehazování. U toho přehazování jsem šel teda právě poslední podle pořadí na tu mrtvolu a to bylo možná to nejhorší, co se mohlo stát, protože to přehazování nebylo úplně ideální počasí, lehce pršelo a po každý ty tašky se házely jako do kaluže, prostě do mokra, takže čím víc lidí šlo, tak tím víc ty tašky byly jakoby prostě těžší, protože byly víc nasáklý vodou. Bohužel se mě nepovedlo přehodit tu poslední tašku, která měla něco okolo těch 28 kg. Trošku jsem pokazil hnedka první tašku, což je prostě moje chyba. Tam tím, že ty tašky měly poměrně dost dlouhý ucha, tak jsem to nemohl házet z takový dálky, jako jsem mohl házet u sebe, protože jsem měl od Cerberusu, což jsou výborný házecí tašky a opravdu jsem to mohl házet i poměrně zdaleka. Já jsem chtěl nahrát nějakým způsobem čas a naopak jsem ho ztratil, takže tam prostě jako velká chyba u mě. Ono jakoby u všech disciplín, já jsem udělal chybu a ta organizace tady všeobecně byla jako super. Bylo o nás jako skvěle postaráno, máme i docela dost dobrý hotel, který můžeš jako jen tak jako lehce třeba zabrat. Postel, polohovací, samozřejmě. Zatím televize, koukal jsem samozřejmě na fotbal, takže paráda. A další disciplína byla ohrada s pytlem. U té ohrady to možná bylo jediné, co trošku u toho závodu bylo na nic, tak neměli nakreslený čáry, což samozřejmě protože pršelo, že jo, a protože ta zem byla lehce mokrá, tak tam dali normální prostě jakoby šňůry, což se mně stalo přesně to, co jsem se obával, že by se stát mohlo, a to, že když jsem to zvednul, tak jakoby prostě ta šňůra ještě furt visela za tu ohradu, takže já jsem musel ze začátku ještě bojovat proti té šňůře, až pak nějakým způsobem vyrazit. Zrychlil jsem až v podstatě v druhé polovině, což je nic moc, měl jsem zrychlovat mnohem rychleji, ale fakt mi to nešlo díky tomu, že jsem se na začátku hnedka poměrně zastavil. A konec jsem klasicky prostě trošku pustil a potřeboval jsem to ještě dotáhnout třeba o půl metru, takže tam zase jako taková škoda. Pytel byl zase mokrý a zase jsem si ho blbě chytinul, takže jsem si ho musel ještě ve vzduchu jako lehce tak jako prostě znova nachytit, takže zase nějaká určitá chyba. A poslední disciplínou byly atlasy, tam byla váha od 120 do 200 kg a ty atlasy byly poměrně dost malinký, jako ta 120 byla o něco větší a pak všechny byly menší. Úplně stejně veliká byla 135 jako 180 a 200, což bylo takový zajímavý, nebyl to prostě klasický rozměr jako je a neudělalo mi to úplně nejlíp a zároveň ty atlasy byly docela dost špinavý, takže ještě, že jsem si vzal vosk navíc, to už je určitá zkušenost závodníka a zvednul jsem teda 180, ale 200 už ne. Ono zároveň, i kdybych zvednul 200, tak už to žádnýma bodama moc jako nezahraje. Závodníci tady samozřejmě byli kvalitní, bylo tady spoustu zemí, většinou z těch zemí to byly, nebo vlastně skoro vždycky, to byly z těch zemí ty nejsilnější lidi a gratulace patří Jarkovi, který to vyhrál, Jarko, a tím se kvalifikoval na OSG svět do Ameriky v prosinci. Já jsem tedy obsadil 3. místo, 3. příčku, což je fajn, není to nejhorší, není to ani nejlepší, samozřejmě jsem letěl vyhrát, ale bedna je vždycky dobrá, takže takhle, díky, že jste video sledovali, doufám, že vás bavilo. Veškerou zodpovědnost samozřejmě beru na sebe, pokusím se být zase lepší. Příští týden je Golčův Jeníkov, tak doufám, že se tam co nejvíce s vámi uvidím a musí se prostě makrat dál. Nazvedanou.